Moikkaa ja oikein hyvää joulukuun 7. päivää. Tänään kuvataan hieman Tänään kuvataan hieman erilainen video, nimittäin mä en oikein voi sanoa, että uutuusherkkuja, mutta jouluisten herkkujen maistelu, koska mä luulen, että nämä ei kaikki ole uutuuksia, tai varmaan suurin osa näistä ei uutuuksia, mutta nämä on kaikki semmosia, mitä me ei olla koskaan maistettu. Nellankaa maistellaan, plus sitten Kiiakin on täällä, Kiia on tuolla kameran takana. Aloitetaan suklaasta, sitä meillä oikeastaan onkin tässä eniten. Dumle Winter Mix, Brownie Gingerbread Polka Mint. Siis eikö täällä ole enempää noita gingerbreadejä? Oliko tässä pussissa vaan 2 gingerbread-karkkia? Ei kun 3, koska sä otit sulle. En ottanut, kun mä annoin sen Kiialle. Siis tässä pussissa oli vaan 2 gingerbread-karkkia. Ensimmäisenä maistetaan polka mint. Tää maistuu sillä... Kyli, mikä on se karkki? Joo, siis tää on ihan tämmönen raikas, aivan niinku hyvä. Polka mint, siis ihan hyvä. Aivan tosi tämmönen raikas ja fressi ja 4/5. Mä otan 4.5/5. Oho, entäs Kiia? 3/5. Okei, okay. Maistetaan brownie. Maistuu miltään muuta kuin dumlalta. Maistuu dumlalle, mistä on vähän tummaa suklaata. Siis ehkä jos oikein, niin oikein imeskelee tuota karkkia, niin ehkä sitten tulee vähän semmonen niin brownie 3/5. 3/5, koska se maistuu dumlalle ja vähän tummaa suklaata. 3/5. Sitten gingerbread. No heti tuli eri maku. Tuli 2.5/5. Mä en erityisesti välittänyt tästä. Tää maistuu. Siis joo, tuli heti piparkakku, maku, semmonen taikina, semmonen raaka taikina. Mä en oikein välittänyt tästä. 1.5/5. Eikö säkään tykännyt? Mm-hmm. Antaisikin. 2/5 kieltä. Joo. Jaffa Klöki keksee. Rasmus maista näitä jo, ja mitä se sanoo? Hyvä oli. Hyvä. Mä en siis erityisesti yleensäkään tykkää jaffakekseistä. Mun mielestä tää koostumus ei vaan niinku miellytä mua, mutta maistetaan. Ei tässä maistu yhtään miksi. Maistuuko tää niinku millekään? Siis tässä ei edes maistu glögi. Siis ehkä taas jos oikein, jos pyörittelee kielen päällä tai keksiä, niin ehkä tulee semmonen glögi-hivahde. Mutta... Ei jatkoon. Ja se ei maistu yhtään glögi. 1/5. Ja tulee vähän semmoinen jotenkin semmoinen keinotekoinen, en mä tiedä, mä en tykkää. 1/5. Mikä Kiia MP? Ihan hyvä. Mun 1/5. 3/5. Suolasta väliin. Nämä oli minun valinta, Santa Maria Potato Pops. Tää oli Supreme Cheese Flavor. Mä oon siis maistanut näistä sitä Sour Cream ja Onion. Ne oli ihan sairaan hyviä. Niin, ne laitetaan niistä. Niin, nyt maistetaan sitten Cheese Flavor. Milloin te olette maistanut? Mä ostin kerran. Näissä ei ole ihan sama koostumus kuin niissä sour cream on. Ja ne oli semmoisia, kun ne laittoi suuhun, niin ne oli semmoisia niin tyynyjä oikein, että sen vaan niin kuin, silleen ihanasti hajosi kielen päällä, mutta 5/5 voin heti sanoa. 5/5. Ihan sairaan hyviä. 5/5. Joo. Lakritsi valkosuklaakonvehteja. Mulla on suuret odotukset näihin, koska mä tykkään lakritsista ja mä tykkään valkosuklaasta. Oho, kai. Mulla näkyy paljon. Mä tiedän, että nää, mistä nää on. Nää on näitä ilokarkkeja, niitä, mutta mä vaan pyörämuotoisia. Onko? Nää on ihan samaa, mä vastuin ihan samaa. Mä en oo ikinä ottanut irtokarkki hyllystä näitä. Onko näitä irrokarkkeja? Ei, no, tää on ihan sama valkosukula lakritsi, mutta ne on vaan pyöreitä. Ja sä saat vähän tykkää niissä. Niinkö? No kun mulla on vähän ristiriitainen tunne kyllä. Nää on niinku, siis no nää oikeastaan maistuu just sille, mille sä kuvittelet, että lakritsi ja valkosuklaa yhdessä maistuu. 5/5. Tykkäsitkö sä? Ne oli hyviä. 3/5. Mitä? Mä sanon 4/5.
Siis vähän silleen niinku, no mä sanon 3,5/5. Ei ne ollut pahoja, mutta ei nää kyllä mitään mun lemppareitakaan. Nää maistu tolleen lakritsijäätelöllä. Niin maistukin muuta. Hei, menisiköhän nää, hyvä idea. Mitä jos ne laittais jääkaappiin? Olisiko hyviä kylmänä? Musta tuntuu, että kokeillaan. Mä pistän ne jääkaappiin. Sitten maistetaan seuraavaksi juotavaa. Mua janottaa. Kumpaa? Otan tätä. Okei. Koska tää näyttää paremmalle, niin mä haluan katsoa tänne. Jaffan jouluomena. Maistuu jotain tutulta. Maistuu muumilimsalle ja glögille, mut kylmällä glögille. Tää on ihan hyvä. Niin, tulee vähän semmonen muumilimppari vipa. Tää on hyvä. Ihana. Tää oli itse asiassa tosi raikasta. 4,5/5. Mä sanon sama. 4,5/5. Mä sanon 4,5. Maistetaan seuraavaksi pipari futke. Suklaakonvehteja. Näitä ei olla maistettu myöskään koskaan aikaisemmin. Nää on tämmösiä oikein pulleita konvehteja. Katsotaas. Tää sisällä on ihan koko suolta, semmonen suolainen kohta. Mm. Tää ei maistu, mut siinä tuntuu semmonen suolaisuus. En tiedä, Petri varmaan olisi pitänyt olla maistelemassa näitä, koska Petrihan on suuri suklaan ystävä. Mähän niinku, jos mä valitsen karkkia, niin mä lähden ennemmin salmiakkilinjalle tai sitten sipsilinjalle. Et mähän en niinku sinänsä suklaata. No kyllä mä joskus saatan minttukrokanttia ostaa, mutta en mä tiedä, mä en oikein tykkää tästä. Tää on jotenkin semmoista tosi niinku väkevän makuusta. Piparia, mutta semmoista oudon makuista piparia. Hyvin kuvattu, niihin onkin. Siis tää on oudon makuista piparia. 3/5. Mitä Kiia sanoi? Ehkä 2,5/5. 1/5. Nyt me arvioidaan, että kumpi on parempaa, toi marabun vai... Joo, tässä on nyt marabuun pepparkaakka ja sitten on Karl Fatserin piparkakku. Miksi sun ilme on tommonen? Eikö sä tykännyt mun lausunnasta? Otetaan ensin marabu. Ootko sä maistanut näitä? Mä en oo maista. Ennustan. Ai tiiät. Marabu vai tää? Kumpaa sä veikka? No marabu vai tää? En tarvitsi maistaa Fatseria. Mä... Häh? Meinaatko? Mä olisin taas ollut ihan varma, että toi Fatseri on parempi. No niin, maistetaan. Toisaalta itse asiassa toi marabu, se minttukrokantti on... Okei, maistetaan. No mittalaika oli niinku sitä suklaamakua, mitä niinku... Siis tässä tulee semmonen niinku... Maistuu hyvää suklaa ja sit maistuu niinku hyvä piparkakku. Joo. 4,5/5. Mä en uskalla sanoa vielä, mä maistetaan ensin tätä toista. Tätä en mä käytänyt vielä mitään. Siis nää on ihan eri makuusia. Maistuu tää piparkakulle ees? Ei. Siis tässä marabun suklaassa maistuu ihan ehdottomasti niinku piparkakku. Ja sit meidän mielestä, tai mä te olette jotenkin samaa mieltä, mutta ainakin mun mielestä, niin tässä taas ei hirveästi kyllä piparkakku maistunut, mutta tää on niinku semmonen taattu Karl Fatser-suklaa. Ei tää niinku, siis ei ollut pahaa missään nimessä, mutta jos niinku piparkakun makua haluaa, niin ehdottomasti tämä. Kiia jo päätti ennen, että se on tämä, joka on voittaja. Siis kyllä tää oli näistä parempi. Mä 5/5. 4/5. Sama mulla. Samat sulla. Mä sanon kans... Tai mä sanon 4,5/5 ja sitten 3/5. Nyt niinku pikkuhiljaa alkaa tuntua siltä, että suklaatikiintiö on täynnä, mutta meillähän on täällä vielä 2 suklaata maistettavana. Täällä on vihreä kuulaa ja sit kismetin, onks tääkin piparkakku? No maistetaanko heti tätä perään tätä piparkakkua, niin nyt saadaan niinku vertailukohtaa. Tuttu kismet koostumus, tämmönen... Joo, tää tämmönen rapee. Rapee. Tulee piparkakun makua, mut mä en tiedä, että... Siis ei tää paha ollu. Mä en välttämättä vaan ehkä tykkää suklaasta, missä maistuu piparkakku. Kismet maistu tässä, mut sit siinä maistuu myös nämä. Niin olikin, ihan totta. Joo, vähän tommonen niinku... Joo, mä nyt olen oppinut tämän videon aikana, että mä en oo...
suklaa ystävä, missä maistuu piparkakku. 2/5. 2.5. 2. Sitten, onko tämä meidän viimeinen? Tämä on meidän viimeinen suklaa, mitä yhdessä maistetaan. Tämä on Karl Fazerin vihreä kuula. Mä en tiedä, tykkäättekö te vihreistä kuulista? Joo. Tykkäänkin. Mut ne on tosi sokellisia. Vihreä kuula on kyllä hyvä. Pitäisikö meidän tänään ei ole? Meille, mutta oliko meillä viime jouluna vihreitä kuulia ollenkaan? Ei. Me voitais olla... Niin onkin. Niitä joo, ne on niitä Finlandia. Eikö mitään ne on ne? Joo, täällä näkyy noita vihreä kuula palasia oikein tuolla. Siis kyllä mä tästä tykkään enemmän kuin noista piparkakkosuklaissa. 3.5/5. 4/5. Mä maistan sitten itse. Tää on tommonen Bailey's Chocolate Truffles Salted Caramel with a hint of Bailey's. Täällä takana luki, että tämä ei ole lapsille, niin äiti maistaa tätä vain. Mä siis tykkään Baileysista. Tää maksoi, olikohan tää paljon, oli 13 euroa tämmönen. Ja sen on paras tuo hyvästä. Minkähän verran täällä nyt olisi näitä? 320 grammaa. Häh? 13 euroa? Joo, tää oli 13 euroa, Kia Ilve. Näitä on Pareolla hyviä. Niin mä maistan näitä, jos silloin joku, joka on katsonut tätä, niin mä kerron sitten, että onko vörtti vai ei. Näyttää tältä. Mhm. Täällä on niinku... Täällä on sisällä tämmöstä. Arvoisin. Näin vai näin? Parasta suklaata tähän mennessä, mitä on maistettu. Onpa hyvää. Eli 6/5. 5/5. Siis tää oli oikeesti tosi hyvä. Mä tykkään muutenkin kaikki, missä lukee Salted Caramel. Niin. En tiedä, maksaisinko 13 euroa tästä uudestaan. Mutta esimerkiksi vaikka jos ajattelet, että haluaa vähän jotain parempaa suklaata antaa lahjaksi jollekin, niin voisin kuvitella, että silloin tämmönen toimisi ihmiselle, joka muutenkin Baileysista tykkää, niin hyvä korjaus aikuiselle. Mutta tosi hyvä. Tykkäsin. Sitten Nellan valinta limsahyllyltä Chupa Chups Sour Blueberry Flavor. Tää on mustikka. On ollut, mutta me ei olla maistettu tätä. Nää ei oo uutuuksia, mutta ne on semmosia, mitä me ei olla maistettu. Siis tää on niinku sour, kirpeetä. Tää on... Mähän en yleensä oo hirveen silleen niinku kirpeen ystävä. Tää on vaalean pinkin verran, tosi vaalean pinkin. Niin. Joo, on. Vähän semmonen sour, kirpeä. Ihan hyvä. 4.5/5. Tää on raikasta. 4.5/5. Sitten maistetaan maapähkinä banaania. Kia on tosi innoissa odottaa oikein, että pääsee maistamaan. Kuulosti niin hyvältä. Vai mitä? Aivan herkullinen. Näyttää tältä. Siis tosi maapähkinäinen. Vähän tuli banaani. Näyttää vähän siltä, että se banaani on tiedä, tuolla näkyy tuota keltaista. Tuolla alempana näkyy sitä. Syötinköhän me nyt vaan sitä maapähkinä? Ei. Näpähän on pikkulusikan, niin mä tipotan kaikille vähän. Voisin nostaa joskus oikeesti. Maistetaanpa nyt. Nyt tuli Jos tykkää maapähkinästä. Niin. Joo, jos tykkää maapähkinästä, niin varmasti toimii. 4.5/5. Tykkäsitkö sä tästä? Joo. Aa. Se oli hyvä. Mä oon ihan 2/5. Mitä? Kiilta 2/5. Mä oon kans vähän nyt niinku vaiheella. Mä en oikein tiedä. Tää on vähän silleen... Mä pystyn tosiaan. Joo, mulla on sama. Mäkin pystyn tää syömään. Tää ei ollut missään nimessä pahaa, mutta... Tääkö 4/5? Jos tää ois ollut joku salted maapähkinä, niin sitten ehkä... Tää ois kaivannut vähän jotain. Tää oli ehkä vähän liian maapähkinäinen. 2.5/5. Mä en tiedä, mä olin aika kriittisellä tuulella tänään. Ei saanut kyllä... Hei, mikä oli voittaja? Mikä oli Nellan mielestä paras? Ehkä sipsit. Sipsit. Ja tämä ja tuo toinenkin limsa ja... Niin. Siis jouluherkkuja maisteltiin ja loppujen lopuksi voiton vei sipsit. Maistettiin aika montaa piparisuklaata ja... Kyllä täytyy sanoa, että meidän yhteinen mielipide on se, että tämä marapuun pepparkaakka
Ihan ilme. Päivä ei voita. Ihan ehdottomasti. Mutta äiti mielessä varmaan tuo ihmeessä pitkä tämä. Niin joo. Hei toi Baileys. Niin totta. Mä jo unohdin sen. Baileys suklaa oli kyllä sipsien kanssa yhtä hyvä. Joo, tämmönen herkkujen maistelu tällä kertaa. Sitten onkin pitkä aika, kun mulla on viimeksi tehty herkkujen maisteluvideot. Taisi ehkä useammin tehdä, mutta jotenkin se vaan tahtoo aina jäädä. Tykätkää tästä videosta, jos haluatte, että me tehtäis enemmän näitä herkkujen maisteluita. Vois tehdä, tuleekohan talvella uutta? Milloin tulee seuraava kerta uutuuksia? Tammikuussa. Tuleeko? Varmaan. Voitais sitten tehdä uudestaan. Kiitos todella paljon, kun katsoitte tämän maisteluvideon. Tosiaan, jos tykkäsitte tästä näin, niin heittäkää tälle videolle peukku ylös. Nähdään huomenna. Moikka! Sano säkin nyt sieltä videon takaa. Moikka äidin fanskut! Nähdään seuraavassa siivousvideossa.